Tervehdyslinjoille ja tervetuloa Länsi-Uudenmaan hyvinvointialueen ja OIMAn vammaispalveluiden omaishoitajien koulutukseen. Meillä on tosiaan seuraavan tunnin ohjelmana käydä OIMA-palvelun käyttöohjeita läpi. Ja koulutus on koostettu siten, että meillä on tässä hieman kirjallista materiaalia, jonka ensiksi käymme läpi ja sen jälkeen siirrymme tuonne meidän demoympäristöön tekemään niitä kirjauksia meidän kuvitteellisella testihenkilöllä. Tässä koulutuksessa käytämme tätä OIMA-ohjemateriaalia. Ja tänne materiaaliin on koottu kaikki tärkeät ohjeet omaishoitajille. Tämä materiaali laitetaan koulutuksen jälkeen tuonne Länsi-Uudenmaan hyvinvointialueen nettisivuille ilmeisesti, ja tätä voi myös pyytää sitten sieltä omalta alueeltaan. Mutta tätä materiaalia emme käy ihan kokonaisuudessaan läpi tämän koulutuksen aikana. Koulutuksesta muutama tekninen seikka, eli tämä on tosiaan järjestetty tällaisena Teams-koulutuksena, joka nauhoitetaan, ja tämän koulutuksen aikana ei voi käyttää mikrofonia tai kameraa kuulijana, mutta tuolta löytyy yläpalkista tuommoinen kysymykset ja vastaukset -osio, johon voi laittaa kysymyksiä, jotka ovat itsellä heränneet, niin näihin kerätään sitten kootusti vastauksia tuonne hyvinvointialueen nettisivuille. Tässä meillä näkyy OIMAn ohjeiden sisältö. Kuten tuossa mainitsin, niin kokonaan emme näitä ohjeita käy läpi, mutta aloitamme ohjeiden läpikäynnillä, eli kerromme vähän OIMA-palvelusta yleisesti ja kuinka tänne OIMAan luodaan tili ja miten OIMAan pääsee sisään kirjautumaan. Ja sen lisäksi materiaalissa näytämme vielä verokortteihin liittyvää asiaa, ja sen jälkeen kollegani Anna-Kaisa siirtyy tuonne meidän demoympäristöön näyttämään sitten, miltä se OIMA näyttää ja kuinka siellä niitä kirjauksia tehdään. Ja lopuksi tässä materiaalissa vielä näytämme sitten tällaisen muistilistan hoitajan kirjausten tekemiseen sekä hyvinvointialueen yhteystiedot. Sen pidemmittä puheitta voidaan mennä asiaan, eli mikä OIMA on? OIMA on tosiaan selainpohjainen verkkopalvelu, jonka Länsi-Uudenmaan hyvinvointialue ottaa käyttöön nyt omais- ja perhehoitajien sekä palkkionsaajien palkkioiden ja kulukorvausten maksuun. Ja teillä kuukausipalkkiollisilla omaishoitajilla ensimmäinen palkkio maksetaan nyt huhtikuun osalta OIMAn kautta. Ja voitte tosiaan OIMAn ottaa käyttöön tuolla OIMAn nettisivuilla osoitteessa oima.fi. OIMAa pystyy käyttämään kaikilla laitteilla, joilla on pääsy internettiin, eli tietokoneella, tabletilla tai kännykällä esimerkiksi. Ja tosiaan osoitteeseen oima.fi kun menee, niin siellä oikeasta yläkulmasta löytää punaisen lukkosymbolin, josta pääsee sisäänkirjautumaan. Sukelletaan kohta syvemmin tähän sisäänkirjautumis- ja tilinluomisasiaan tässä materiaalissa. Jotta tuo rekisteröityminen onnistuu, niin internetyhteyden lisäksi tulee olla olemassa sähköpostiosoite sekä välineet vahvaan tunnistautumiseen, eli joko mobiilivarmenne käytössä tai sitten nettipankkitunnukset, jolla sitten vahvan tunnistautumisen pystyy tekemään. Ja mikäli tilanne on se, että ei ole mahdollisuus käyttää sähköisiä järjestelmiä, niin hoitosuhteeseen liittyvät asiat ilmoitetaan jatkossakin samaan tapaan kuin ennenkin. Silloin jos on mahdollisuus sähköisiin järjestelmiin, niin voi tosiaan OIMAn kautta sitten
helpottaa tätä kirjausten tekemistä, eli ei tarvitse enää käyttää sähköpostia tai maapostia asioiden ilmoittamiseen, vaan omaan hoitosuhteeseen liittyvät ilmoitukset voi tehdä täällä Oiman kautta ja näin pystyy vapauttamaan aikaa sitten muihin tärkeämpiin asioihin näiden kirjausten tekemisen sijaan. Ja minkälaisia ilmoituksia tuolla Oimassa nyt sitten voi tehdä? Niin vakituisen tai kuukausipalkkiollisen omaishoitajan kohdalla niin esimerkiksi vapaapäivät tai muut palkkionmaksuun vaikuttavat asiat voi Oimassa ilmoittaa. Eli mikäli hoitoon esimerkiksi tulee pidempiä keskeytyksiä, niin nämä voi tuolla Oimassa merkitä. Eli ei tarvitse enää laittaa postitse tai muilla keinoilla näitä tietoja. Tosiaan jokainen hoitaja Oimaa sen oman hoitosuhteensa osalta, eli vakituisena omaishoitajana ilmoitat ne omaan hoitosuhteeseesi liittyvät asiat, ja mikäli hoidettavalla on sitten sijainen, niin hän tekee ne ilmoitukset sitten omassa Oimassaan. Mutta katsotaan seuraavaksi, että kuinka Oimaan tuo tili luodaan ja miten sinne pääsee sisään kirjautumaan. Meillä on tässä todella tarkka vaihe vaiheelta ohje, jonka mukaan toimimalla sitten tämä tili onnistuu luoda. Eli sinulla täytyy tosiaan vielä kertauksenomaisesti, mainitsen sen, olla käytössäsi sähköpostiosoite sekä nettipankkitunnukset ja tietysti laite, jolla pääset internettiin. Mutta kirjautumissivulle pääset suoraan, kun kirjoitat selaimeen minun.oima.fi, niin pääset tämän näköiseen näkymään, eli siinä on tällainen sisäänkirjautumisikkuna. Ja kun ensimmäistä kertaa on Oimaan menossa, niin täytyy lähteä luomaan tämä tili, eli se onnistuu siten, että klikkaa tästä Luo ilmainen tili -painikkeesta. Sen jälkeen avautuu tällainen näkymä, joka on tässä oikealla kuvattuna. Eli ensiksi syötetään sinne sähköpostiosoite. Sellainen sähköpostiosoite mielellään, joka on itsellä käytössä, että pääsee sitten vahvistuksen siellä sähköpostissa tekemään. Ja sitten kun sähköpostin on tuohon syöttänyt, niin syötetään salasana. Ja jotta salasana on tarpeeksi tietoturvallinen, niin siinä on muutamia vaateita, eli sen täytyy olla tarpeeksi pitkä. Siinä pitää olla isoja ja pieniä kirjaimia sekä numeroita että erikoismerkkejä. Ja kun tähän kirjoittaa sitä salasanaa, niin nämä punaiset ruksit muuttuvat sitten sellaisiksi vihreiksi väkäisiksi, kun jokainen kohta on sieltä täytetty. Ja sen jälkeen, kun salasanan on tuohon syöttänyt, niin painetaan sitten täältä Luo tili -painikkeesta. Tämän jälkeen avautuu näkymä, jossa kerrotaan, että sovellus vaatii sähköisen tunnistautumisen. Eli tässä vaiheessa linkitetään tällainen Visma Connect-osio tähän sinun tiliisi, jolla pyritään parantamaan sitä tietoturvallisuutta. Eli kun tämä näkymä avautuu, niin tulee painaa täältä vihreästä painikkeesta Kyllä linkitä sähköpostiini e-ID:hen. Ja sen jälkeen, kun tästä on painanut, niin avautuu näkymä tämän vahvan tunnistautumisen tekemiseen. Ja tästä näkymästä valitaan, että tehdäänkö vahva tunnistautuminen mobiilivarmenteella vai verkkopankkitunnuksilla. Eli jos mobiilivarmenne on käytössä, niin se voidaan valita tuosta, ja mikäli tekee tunnistautumisen näillä verkkopankkitunnuksilla, niin täältä valitsee sitten oman pankkinsa. Ja tosiaan se vahva tunnistautumisen osio esimerkiksi, niin siellähän sitten järjestelmä opastaa sen, eli sinne syötetään ne omat tunnukset, ja sen jälkeen kun tuo vahva tunnistautuminen on tehty, niin sähköpostiin tulee tällainen 6-numeroinen turvakoodi.
Ja tässä kohtaa tulisi olla se selain että sähköpostin turvakoodi näkyvillä ja sitten valitaan tämä sähköposti sieltä omasta saapuneet kansiosta ja syötetään tuo turvakoodi. Kannattaa toki huomioida, että jos tätä sähköpostia ei tule sinne omaan saapuneet kansioon, niin katsoo myös sen roskapostikansion, koska joissain tapauksissa se viesti voi myös mennä sille puolelle. Eli tosiaan katsotaan tuo turvakoodi sieltä sähköpostista ja syötetään se sitten tänne lokeroon, jossa pyydetään tuota turvakoodia. Sen jälkeen kun turvakoodi on sinne syötetty, niin klikataan tuosta linkitä tili -painikkeesta. Ja sitten tulee vielä tällainen ilmoitus, että tämä on onnistuneesti tehty ja klikataan täältä jatka -painikkeesta. Ja tämä tunnistautumisvaihe on sellainen, joka täytyy tehdä ainoastaan ensimmäisellä kirjautumiskerralla. Eli sen jälkeen, kun vahvan tunnistautumisen on tehnyt, niin sitä ei tarvitse enää toisella kertaa tehdä, vaan pääset kirjautumaan Oimaan sillä sähköpostillasi ja salasanalla. Ja silloin kun Oimaan kirjautuu, niin tulee tämän näköinen näkymä sinne, eli kysytään, että missä roolissa haluat toimia. Ja teidän kohdalla tietysti rooli on tuo hoitaja. Eli siitä kun klikkaa, niin pääsee sitten siihen Oiman etusivun näkymään ja pääsee tekemään niitä kirjauksia Oimassa ja pääsee näkemään ne omat sopimuksensa Oimasta. Ja mikäli tässä vahingossa painaisi jotakin muuta näistä rooleista, niin se ei ole vaarallista, ette pysty sillä mitään vahinkoa tekemään. Teillä ei vain sitten siinä etusivulla näy niitä omia tietojanne. Eli siinä tapauksessa täältä vaihda roolia -painikkeesta pääsee takaisin tähän näkymään ja sitten klikkaa tuosta hoitaja -painikkeesta, niin silloin on taas oikeassa osoitteessa. No, katsotaan vielä tässä dioilla verokorttiin liittyvää asiaa ennen kuin siirrytään tuonne meidän demoympäristöön toimimaan meidän testihoitajana Oimassa ja tekemään niitä kirjauksia. Mutta verokorttien osalta niin teidän ei tarvitse hoitajina toimittaa palkkionmaksuun verokorttia suoraan mihinkään. Eli ei tarvitse postittaa sitä hyvinvointialueelle eikä meille Oiman suuntaan, vaan teidän täytyy ainoastaan huolehtia, että teillä on omaishoitoon yksilöity verokortti voimassa Verohallinnon tiedoissa. Ja Oima hakee tätä verokorttia sitten sähköisesti sieltä Verohallinnon järjestelmästä. Eli huomiona se, että ansiotuloa varten hankittu verokortti ei kelpaa, vaan nimenomaan omaishoitoon yksilöity verokortti tulee omaishoitajalla olla voimassa. Ja mikäli jossain vaiheessa päivitätte omaa verokorttianne, niin teidän ei tarvitse myöskään näitä muutosverokortteja mihinkään toimittaa. Eli jos nostatte tai laskette veroprosenttia, niin tämäkin tieto päivittyy sitten palkkionmaksupäivän lähettyvillä sinne teidän tietoihinne. Toki kannattaa huomioida se, että palkkionmaksua edellisenä päivänä tuo verokorttitiedon päivittäminen ei tietysti ehdi heti siihen seuraavaan palkkionmaksuun, vaan mikäli haluaa veroprosenttiansa päivittää, niin kannattaa tehdä se hyvissä ajoin ennen palkkionmaksua. Tuolla Oimassa tosiaan näette sillä hetkellä voimassa olevan veroprosenttinne tuolta hoitopäivät näkymästä, jota kohta mennään katsomaan. Eli siellä näkyy sitten, että mikä verotieto on tällä hetkellä voimassa palkkionmaksua varten. Ja jos tarkemmin haluaa perehtyä tuohon verotusasiaan, niin verottajan nettisivuilta on hyvin kattavasti tietoa omaishoidon verotukseen liittyen. Kiitoksia tästä osiosta. Annetaan nyt tosiaan puheenvuoro kollegalleni Anna-Kaisalle ja lähdetään katsomaan kirjauksia tuonne palveluun.
Jes, kiitos paljon Maiju ja terve vaan kaikille minunkin puolesta. Eli minä olen Sistosen Anna-Kaisa ja minä näytän nyt tuolla meidän demoympäristössä vähän hoitajan näkymää, eli miltä tuo Oima-palvelu näyttää. Eli kyseessä on kuvitteellinen ympäristö ja toimin siellä kuvitteellisena hoitajana. Kuvitteellisena omaishoitajana, jolla ollaan yksi voimassa oleva toimeksiantosopimus tuolla Oimassa. Ja lähden nyt tällaisena dandy-ankkana tuonne palveluun ja tosiaan olen tässä palvelun sisäänkirjautumissivulla. Kirjoitan tähän sen sähköpostiosoitteen, jonka olen siinä tunnusten luontivaiheessa tehnyt. Painan tuosta jatkan-nappia ja sitten sen salasanan, minkä olen silloin tunnusten luonnin aikana syöttänyt palveluun, niin kirjoitan sen tähän. Ja tosiaan salasanasta vielä sellainen huomio, että mitä pidemmän salasanan keksitte, niin sitä tietoturvallisempi se aina on. Eli suositus olisi vähintään tosiaan 15 merkkiä, jotta olisi hyvä tietoturvallinen salasana, mutta siinä tulee vaatimukset myös, kun teette niitä tunnuksia. Tässä tosiaan on Oima-palvelun etusivu, miltä se näyttää hoitajan silmin. Täällä oikealla yläkulmassa löytyy tällaisia erilaisia painikkeita. Täällä tosiaan löytyy tällainen kysymysmerkkiosio, josta löytyy Oima-palvelun käyttöohjeita. Katsotaan niitä vähän myöhemmin. Tässä keskellä löytyy tällainen vaihda roolia painike, eli mikäli olette vahingossa hypännyt johonkin toiseen kuin hoitajan rooliin, niin täältä te pääsette sen oman roolinne vaihtamaan tuonne hoitajan rooliin, niin silloin teillä näkyy tämän näköinen näkymä. Mikäli haluatte lähteä katsomaan omia perustietoja, niin ne löytyy täältä ihan oikealta yläkulmasta, kun klikkaatte omaa nimeänne. Täältä avautuu alasvetovalikko ja täältä pääsette omiin tietoihinne käsiksi. Tässä heti ensimmäisenä näkyvät perustiedot. Täällä näkyy hyvinvointialue. Teillä se on tietysti tuo Länsi-Uudenmaan hyvinvointialue. Sen jälkeen täällä näkyy teidän sukunimi, etunimi, mahdolliset osoitetiedot, sähköpostiosoite, mikäli se on teidän puolesta tuonne palveluun syötetty, ja tilinumero. Jos te huomaatte, että näissä perustiedoissa on jotakin virheellistä tai teillä on vaikka muuttunut tässä vaiheessa osoitetiedot, niin olkaa yhteydessä Länsi-Uudenmaan hyvinvointialueeseen, niin he pystyvät nämä tiedot teidän puolesta korjaamaan. Täällä vasemmalla löytyy paikka, mistä pääsette vaihtamaan Oima-palvelun salasanan halutessanne. Täältä löytyy myös teidän käyttäjätunnuksen vaihtomahdollisuus. Mikäli te haluatte käyttää palvelua ruotsin kielellä, niin se löytyy täältä vaihda asiointikielikohdasta. Täältä vaihtamalla huhtikuun aikana palvelua pystyy käyttämään myös englannin kielellä. Ja täältä sen voi vaihtaa. Mikäli ette kirjautumisen yhteydessä ole ottaneet tuota Visma Connectia käyttöön, niin sen saa täältä otettua itselleen käyttöön. Ja nämä perustiedot löytyivät tosiaan täältä oikean yläkulman alasvetovalikosta kohdasta omat tietoni. Hypätään takaisin etusivulle. Täällä vasemmalla ylhäällä on tällainen navigointipalkki, josta löytyy etusivu, sopimukset, palkkiot ja raportit kohta. Tässä etusivulla on pikapainikkeita, josta pääsee suoraan hoitopäiviin syöttämään erilaisia tietoja. Tässä vasemmalla löytyy hoitajalla voimassa olevat toimeksiantosopimukset, joita klikkaamalla pääsette suoraan hoitopäivät näkymään. Tässä keskellä löytyy avoimet hoitojaksot, joille voisitte mennä syöttämään tietoja. Ja tässä palkkiot-kohdassa näkyisi teidän palkkiolaskelmat, jotka on maksettu Oiman kautta. Koska tämä on demoympäristö ja täällä ei oikea raha ole liikkunut, niin näissä palkkiokohdissa ei näy tällä hetkellä euroja ollenkaan. Täällä oikealla ylhäällä löytyy myös sopimukset välilehti ja täältä pääsee myös tarkastelemaan omia toimeksiantosopimuksia. Täällä on voimassa olevien kansio. Sen lisäksi täällä on keskeneräisten kansio, jossa voi olla sähköistä allekirjoitusta odottavia toimeksiantosopimuksia. Ja tämän lisäksi täältä löytyy päättyneiden toimeksiantosopimusten kansio. Tästä voimassa olevien kansiosta pääsee tarkastelemaan sopimuksen tietoja klikkaamalla tätä sinistä linkkiä. Hoitopäiviin pääset täältä oikealta hoitopäivät-napin kautta.
käydään tarkastelemassa vähän tätä voimassa olevaa sopimusta ja mitä kaikkea tietoa täältä löytyy. Tämä on kuvitteellinen ympäristö, niin täällä on hieman erinäköisiä nämä tiedot, mitä sitten teidän oikeissa versioissa. Tässä etusivulla löytyy aina sopimuksen perustietoja, eli hoitajan tiedot, hoidettavan tiedot, voimassaolotiedot, palkkiotiedot, sitten milloin palkkio maksetaan, ja teillä tietysti kun olette kuukausipalkkiollisia omaishoitajia, niin huhtikuun palkkio maksetaan huhtikuun viimeisenä arkipäivänä. Näin. Täältä löytyy sopimuksen sivuvalikosta vasemmalta puolelta. Täältä löytyy myös mahdolliset palkkiolaskelmat, mitkä on Oiman kautta maksettu. Sen lisäksi täältä löytyy vapaapäivistä kertymät, eli Oimassa pystyt seuraamaan ansaitsemiasi vapaapäiviä ja käytettyjä vapaapäiviä aina täältä sopimuksen tietojen takaa. Mennään vielä täällä palkkiot välilehdelle täältä yläpalkista. Pääset tarkastelemaan kaikkia Oiman kautta maksettuja palkkiolaskelmia. Ne tulee tänne sitten omana listauksenaan. Ja raportit välilehdeltä pystyy lataamaan veroraportin sellaiset henkilöt, jotka Oiman kautta esimerkiksi kilometrikorvauksia laskuttavat. Palaan takaisin tänne etusivulle ja haluaisin mennä nyt syöttämään vapaapäiviä tuonne hoitojaksolle, niin sinne pääsee nopeasti esimerkiksi tästä vasemmalta klikkaamalla tänne sopimuksen sinistä linkkiä. Ja täällä oikeassa yläkulmassa näkyy, että ketä hoidettavaa tämä kyseinen näkymä koskee. Tässä hoidettavan alapuolella lukee verokortin tiedot ja teillä tietysti tässä tulisi lukea, että omaishoidon verokortti. Tämä on kuvitteellinen hoitaja, niin hänellä ei ole verokorttia ollenkaan. Tässä keskipalkissa täältä löytyy hoitojaksot ja täältä pääsee tarkastelemaan nykyistä kalenteria ja tulevia hoitojaksoja. Mikäli teillä olisi useampi kuin yksi hoidettava henkilö, eli useampi kuin yksi toimeksiantosopimus, niin te pääsisitte tästä hoidettavat alasvetovalikosta etsimään sen toisen hoidettavan hoitopäivät näkymän. Täällä oikealla yläkulmasta löytyy tällainen vahvista-painike, millä voi sitten vahvistaa tämän kyseisen hoitojakson. Ja täällä alapuolella näkyy tämä kalenterinäkymä. Ja haluaisin nyt syöttää tänne yhden lakisääteisen vapaavuorokauden ja syötän sen nyt tuohon torstaille 4. päivä. Ja miten se tapahtuu yksinkertaisimmillaan, niin klikkaan hiirellä tuosta torstaista ja tähän viereen avautuu tällainen ponnahdusikkuna, josta löytyy erilaisia päivän tyyppejä. Täällä kohta omaishoidon vapaa. Sitä kun klikkaa, niin täältä avautuu vapaan järjestämistapa. Eli koska te olette omaishoitaja, niin todennäköisesti tiedätte, että miten se teidän vapaa on järjestetty. Eli jos teillä tulee vaikka sinne sijaisomaishoitaja hoidettavan kotiin, niin klikatkaa tuosta sijaisomaishoitaja. Tuolta voi laittaa vielä rastin ruutuun, että hoidettavan kotona. Tässä näkyy myös teidän jäljellä oleva vapaasaldojen määrä. Tällä hetkellä se on 3 päivää, nyt kun olen tätä kirjausta tekemässä. Ja sitten painetaan täältä alhaalta tallenna ja sulje. Ja näin me saatiin kirjattua tähän torstaille tällainen yksi lakisääteinen vapaapäivä ja se on mahdollistettu sijaisomaishoitajan avulla. Tämä sijaisomaishoitaja tekisi sitten omaan kalenteriinsa, kun hänelläkin löytyy toimeksiantosopimukset täältä Oimasta, niin hän tekee sitten vastaavanlaisen merkinnän omaan kalenteriinsa, niin hänelle maksetaan sitä kautta sitten hoitopalkkio. Ja vakituiset hoitajat taas vastaavasti merkitsevät näitä vapaapäiviä. Koska te olette kuukausipalkkiollisia hoitajia, niin teidän ei tarvitse erikseen merkitä näille kaikille muille päiville, että kyseessä on ollut toteutunut hoitopäivä, vaan kuukausipalkkiollisilla hoitajilla joka ikinen tyhjä kalenterin päivä katsotaan automaattisesti toteutuneeksi hoitopäiväksi.
Jos haluaisin syöttää tänne nyt 2 päivää kerralla, aina on mahdollisuus syöttää 1 päivä kerrallaan, mutta voi syöttää myös useita valitsemiaan päiviä, niin täällä löytyy tässä kalenterin yläpuolella tämmöinen monisyöttönappula. Ja jos haluaisin tuonne vaikka lauantaille ja sunnuntaille syöttää päivät, niin valitsen nämä 2 päivää aktiiviseksi. Painan täältä kalenterin yläpuolelta muokkaa päiviä -painiketta. Ja täältä voin syöttää omaishoidon vapaapäiviä. Täällä ylhäällä näkyy, että minulla on 2 päivää valittuna, nämä päivät. Ja täältä pystyn sitten laittamaan vapaan tyypin, eli miten nuo 2 päivää on mahdollistettu minulle, niin valitsen täältä ympärivuorokautisen perhehoidon tuosta ja alhaalta tallenna ja sulje. Ja näin sain syötettyä 2 päivää kerralla, eli on mahdollisuus syöttää aina joko 1 päivä kerrallaan, tai jos laittaa monisyöttönappulan päälle, niin täältä voi aina valita noita päiviä aktiiviseksi, mille haluaisi tehdä kirjauksen. Nyt olen toisin sanoen tänne kalenteriin syöttänyt 3 lakisääteistä vapaavuorokautta, tuonne torstaille 1, joka on mahdollistettu sijaisomaishoitajan avulla, ja sitten 2 tämmöistä ympärivuorokautista perhehoidon päivää tuonne viikonlopulle. Täällä kalenterin yläpuolella on tällaisia pikavalintanäppäimiä. Valitse arkipäivät, joka valitsee kalenterista kaikki arkipäivät, mikäli niille haluaisi tehdä kirjauksia. Tuosta voi tyhjentää ne valinnat, että nämä ei ole enää aktiivisia. Täällä on myös valitse kaikki. Jos haluaisi vaikka koko kuukaudelle laittaa jonkun keskeytyksen esimerkiksi, niin voisi valita tuosta kaikki päivät ja sitten täältä muokkaa päivien takaa lähteä syöttämään jokaiselle päivälle samaista kirjausta, niin se tapahtuisi kerralla koko kalenterikuukaudelle. Tuosta. Ja sitten oli tämä monisyöttönappula, että täältä pystyi valitsemaan haluamiaan päiviä, joille halusi tehdä identtisen kirjauksen. Noin. Tai sitten aina vain klikkaamalla yksittäistä päivää, niin pääsee tekemään sinne kirjauksen. Kertauksena vielä. Täällä tosiaan kuukausipalkkiollisten hoitajien niin ei tarvitse erikseen hoitopäiviä kalenteriinsa kirjata, vain pelkästään poikkeamia, mikäli siellä on tapahtunut jotain muuta kuin hoitoa, eli näitä vapaapäiviä lähinnä varmasti tulee kirjattua eniten. Tässä kalenterin yläpuolella on tämmöinen hoitojakson huomautukset-kenttä, johon te voitte kirjoittaa kommentin, ja tämä kommentti nousee näkyville tuonne hyvinvointialueen työntekijöiden päähän. Ja hyvinvointialue on pyytänyt, että ilmoittaisitte teidän käytössä olevat sähköpostiosoitteet heille tietoon, niin he pystyvät käydä teidän tietoihinne sähköpostiosoitteet laittamassa. Niin tällä te pystytte sellaisen tiedon hyvinvointialueelle antamaan. Eli hoitojakson huomautuskenttään kirjoittaa, että sähköpostiosoitteeni on ja sitten teidän sähköpostiosoite ja täältä oikealta painetaan sitten tallenna huomautus, niin näin te jättäisitte viestin tuonne hyvinvointialueen henkilöstölle. Mikäli teillä olisi huomautettavaa vaikka jostakin aikaisemmasta hoitojaksosta, esimerkiksi viime kuussa toteutuneista vapaapäivistä, niin te pystyisitte myös tässä kertomaan niistä hyvinvointialueelle. Tämän jälkeen, kun kaikki kirjaukset kalenteriin on tehty, eli poikkeavat päivät ilmoitettu, niin täällä oikealla ylhäällä löytyy tämä vahvista -painike, jota klikkaamalla te pääsette omasta puolestanne antamaan kuittauksen sille, että kaikki merkinnät on nyt tehty. Tähän tulee vielä tällainen pikalaskelma, että tuonne kalenteriin on tosiaan merkitty 3 kappaletta omaishoidon vapaapäiviä, niin tuosta kun painatte vahvista -painiketta, niin hyvinvointialue tietää, että he voivat lähteä tuota huhtikuun jaksoa teidän puolesta tarkastamaan. Nyt jos te tässä vaiheessa huomaisitte, että hupsista tänne kalenteriin tulikin tehtyä virheellinen merkintä, niin kauan kun tätä teidän jaksoa ei ole hyvinvointialueelta lukittu, niin te pääsette tästä vielä palauttamaan tuosta palauta muokattavaksi napin takaa sen taas takaisin avoimeen tilaan. Tuosta painetaan palauta-nappia. Ja näin tämä on taas avoin tilassa tämä huhtikuu. Ja miten täällä päästään vaikka virheellinen merkintä kalenterista pyyhkimään pois,
niin klikataan sitä kyseistä päivää tuosta. Tähän avautuu tämä samainen ponnahdusikkuna. Täällä ylhäällä on tällainen nappi kuin tyhjennä kirjaukset. Klikataan sitä ja sitten painetaan alhaalta tallenna ja sulje. Ja näin me saatiin pyyhkästyä tuosta torstailta se aiemmin tehty kirjaus pois. Ja te pystytte tosiaan näitä omia merkintöjä täältä kirjaamaan ja korjaamaan, myös näitä kommentteja täältä muokkaamaan tai poistamaan niin kauan, kunnes se on hyvinvointialueelta se teidän jakso käsitelty ja siirretty maksuun. Ja nyt te voisitte tänne tehdä myös tässä vaiheessa tietysti lisää kirjauksia klikkaamalla sitä päivää. Täältä valitaan tuosta vapaapäivä ja tuolta esimerkiksi kuntouttava päivätoiminta olisi ollut se oikea merkintä ja alhaalta tallenna ja sulje, niin tänne tulee se oikea merkintä, mikä olisi alun perin pitänyt olla. Ja ylhäältä taas muistetaan painaa vahvista painiketta. Näin. Tässä keskellä, kun löytyy tämä hoitojaksot-painike, niin täältä pääsee aina selaamaan myös aikaisempien kuukausien merkintöjä. Ja tänne toki voi, jos tietää jo toukokuussa suunnitellut vapaapäivät, niin niitä pystyy käydä täältä jo etukäteen syöttämässä. Täältä vasemmalta pääsee tuonne linkin kautta tuonne toimeksiantosopimuksen tietoihin tuosta, eli tänne. Ja täältä pääsi tarkistamaan esimerkiksi sen oman kuukausipalkkion hinnan. Ja täältä pääsee katsomaan myös noita vapaakertymiä. Sitten kun on tuo ensimmäinen kuukausi mennyt maksuun, niin täällä näkyy sitten kertyneet vapaapäivät ja miten niitä ollaan sitten mahdollisesti käytetty. Palataan tänne palvelun etusivulle. Mikäli teillä kävisi sillä tavalla, että ette muistaisi käydä tekemässä ollenkaan merkintöjä tai olisi vaikka sellainen kuukausi, että teillä ei ole ollut mitään, eli on ollut ihan normaali tavallaan kuukausia, mutta ette ole pitäneet mitään vapaapäiviä, niin te voitte vahvistaa sen teidän kalenterin ihan täysin tyhjänä. Tai mikäli te ette sitä vahvista, niin ei silloinkaan ole mikään hätä, koska se voidaan se vahvistus teidän puolesta tehdä niin kuin hyvinvointialueen toimesta ja tullaankin tekemään. Eli jos jossain kuussa ette muista käydä tekemässä ilmoituksia, varsinkaan niinä kuukausina, kun ei ole mitään poikkeavia tapahtumia ollut, niin puoli pois, teille palkkio tulee ihan normaalisti silti palkkiomaksupäivänä tilille. Ja jos joskus kävisi sellainen tilanne, että teette vahingossa virheellisiä kirjauksia ja ne ehditään teille maksaakin, niin nämäkin kaikki virheelliset kirjaukset pystytään jälkikäteen hyvinvointialueen päästä korjaamaan ja pystytään lähettämään sitten korjaavat ilmoitukset ihan sinne tulorekisteriin asti. Eli rohkaisen kaikkia kyllä ottamaan Oima-palvelun käyttöön ja tekemään erilaisia merkintöjä sinne, ja huomaatte kyllä varmasti, että te pääsette niitä myös sitten korjaamaan, jos sinne sattuu tulemaan virheitä. Täällä oikealla yläkulmassa tosiaan löytyy tämmöinen ohjeet-painike, kysymysmerkki-painike, niin täältä voi selata Oima-palvelun käyttöohjeita. Ja tässä esimerkiksi ylimpänä löytyy tämmöinen omaishoitajien Näin käytät palvelua ohjepaketti, josta sitten voi selata erilaisia ihan kuvallisia ja kirjoitettuja ohjeita, että miten tätä meidän palvelua pääsee käyttämään. Mutta nämä ohjeet on tosiaan ihan yleisiä koko tavallaan Suomessa käytössä, eli ei ole sellaisia LUVDin tai Länsi-Uudenmaan hyvinvointialueen omia ohjeita tuolla. Tuosta. Mä otan tuolta nyt hetkellisesti, hypätään pois täältä demoympäristöstä ja otan täältä sitten tuon meidän kirjallisen materiaalin. Niin katsotaan täältä vielä muistilista tuohon loppuun. Laita Anna-Kaisa uudestaan jako sitten Joo. päälle. Tuosta. Noin. Eli katsotaan vielä muistilista tuosta kirjauksista, eli mitä tuonne tulikaan kirjata.
No, palkkionmaksupäivä vakituisilla omaishoitajilla on kuluvan hoitojakson viimeisenä arkipäivänä, eli huhtikuun palkkiot maksetaan huhtikuun viimeisenä arkipäivänä. Ja mitä tuonne Oimaan pitäisi kirjata? Niin mielellään kaikki kirjaukset aina viimeistään kuluvan kuukauden 15. päivään mennessä, eli nyt huhtikuun jaksoa koskettavat kirjaukset tosiaan 15. päivään tätä kuuta mennessä, niin silloin ne ehtii tuohon palkanmaksuun, ne kaikki tiedot tai palkkionmaksuun. Ja mitä sille jaksolle tulisi kirjata, niin ainakin käytetyt vapaat. Sitten mikäli siellä on jotakin hoidon keskeytymisiä tai muita, mitkä mahdollisesti vaikuttaa palkkion suuruuteen, niin nämä, mikäli niitä ei sinne kalenteriin pysty kirjaamaan, niin siitä voi kirjoittaa huomautuksen siihen hoitojakson huomautukset kenttään, joka löytyy siitä kalenterin yläpuolelta. Ja koska teidän palkkioperuste on kuukausipalkkio, niin kaikki kalenterin tyhjät päivät katsotaan aina toteutuneiksi hoitopäiviksi. Eli mikäli teillä ei ole siellä kalenterissa mitään merkintöjä, niin oletus silloin on, että teille maksetaan normaali kuukausipalkkio täysimääräisenä. Ja noudattakaa aina hyvinvointialueen ohjeistuksia, kun teette noita kirjauksia. Eli riippuen aina tosiaan kulloisistakin ohjeistuksista, niin noudattakaa niitä. Ja hyvinvointialueelta on tullut nyt alkuun pyyntö, että kun kirjaudutte Oima-palveluun, niin ilmoittaisitte siellä hoitojakson huomautukset kentässä sen teidän käytössä olevan sähköpostiosoitteen, niin hyvinvointialueen työntekijät voivat ne sinne teidän perustietoihin käydä viemässä teidän puolesta. Te ette pysty niitä itse sinne lisäämään, mutta hyvinvointialueen työntekijät pystyvät näin tekemään. Tuosta ja täällä meidän kirjallisessa materiaalissa, joka tulee tuonne Länsi-Uudenmaan hyvinvointialueen verkkosivuille nähtäväksi, niin täältä löytyy sitten vielä lisätietoa, että mistä noita Oima-palvelun käyttöohjeita pääsi näkemään lisää, jos on kirjautuneena palveluun. Ja sitten mikäli ei ole kirjautuneena palveluun, niin meillä on tuommoinen ophtuki.oima.fi verkkosivusto, josta pääsee sitten tuolta ratkaisut-kohdasta katsomaan esimerkiksi kirjautumiseen liittyviä ohjeita. Täällä kirjallisen materiaalin lopussa on sitten vielä Länsi-Uudenmaan hyvinvointialueen nuo vammaispalveluiden yhteystiedot. Eli mikäli teillä tulee jotakin kysyttävää tai huomioita teidän sopimuksiin tai palkkioihin tai hoitojaksoihin liittyen, niin nämä samat yhteystiedot löytyy täältä kirjallisesta materiaalista ja tietysti myös Länsi-Uudenmaan hyvinvointialueen verkkosivuilta. Kiitoksia oikein paljon. Tämä kyseinen koulutus tosiaan on tallennettu ja tämä löytyy sitten tuolta Länsi-Uudenmaan hyvinvointialueen verkkosivuilta. Pitäisi löytyä sieltä ainakin samasta paikasta, missä nämä koulutuksen linkit ovat olleet. Eli jos haluatte palata tähän videomateriaaliin, niin se löytyy sieltä jossakin vaiheessa. En tiedä, että missä vaiheessa, mutta jossakin vaiheessa. Mut kiitos paljon minun puolesta ja Maijun puolesta ja oimalaisten puolesta ja hyvinvointialueen puolesta. Ja koulutuksessa ei mennyt nyt kokonaista tuntia, mutta toivottavasti tästä jäi teille jotakin käteen ja pääsisitte kirjautumaan Oimaan ja tekemään noita tunnuksia. Kyllä. Ja lopuksi tuosta vielä pyyntönä muistutusta tosiaan verokorttiasiasta, eli mikäli tiedät, että sinulla ei ole tällä hetkellä omaishoitoon yksilöityä verokorttia voimassa, niin pyydän olemaan yhteydessä verottajan tai asioimaan siellä vero.fissä ja hankkimaan tuo omaishoidon verokortin sieltä niin palkkion maksu onnistuu sitten ajallaan teidän suuntaan. Ja toki hyvinvointialueeltakin saattavat olla yhteydessä, jos huomaavat tai kun Oima huomauttaa siitä, että teillä ei verokorttia ole voimassa, mutta mieluiten näin, että etukäteen hankitaan tuo verokortti sitten palkkionmaksua varten. Mutta mikäli teillä tiedätte, että omaishoitoon yksilöity verokortti löytyy, niin tämä tieto me saamme sitten tämän tiedon tuolta verottajan järjestelmästä. Ai niin, vielä loppuun unohdin mainita tuosta, että kun kirjaudutte Oimaan ja teette tunnukset, niin mikäli teillä ei heti siellä sitä teidän toimeksiantosopimusta näy, niin niitä tietoja tällä hetkellä vammaispalveluiden työntekijät hyvinvointialueelta tuonne Oimaan ovat viemässä. Eli
Tässä vaiheessa ei kannata vielä huolestua, mikäli siellä ei teidän sitä sopimusta näy, mutta sanotaanko näin, että jos 10. päivän jälkeen sitä sopimusta ei vieläkään siellä näy, niin siinä vaiheessa ottakaa yhteyttä sinne vammaispalveluiden omaishoidon tukeen, niin he pystyvät sitten sen tiedon sinne palveluun viemään. Mut kiitos paljon meidän puolesta ja oikein mukavaa tiistai-iltaa kaikille.